I had some help on G96. Here's what I need some help with. I need help deciphering the symbols I see when I close my eyes. Ainakin ehkä elokuvista, jos hän tässä niin kun ylipäätään niin penaa. Niin ne olisi ollut sitten, mä olisin kesyttänyt vielä niin kun hän salatteen sinisen, niin olisi tullut blues, niin olisi koko semmonen perus mutta ei. Mut meillä on uusi koira! Jes, mä pitkällä. Mä näytän sulle millainen se on. Mä pitkällä. Mä läpäsin tän. Yes. Palkinnoksi saat nähdä mun uuden koiran. Fluke 56%. Oikeasti mun nervi, mun sydän hakkasi. Minkä levelin sä läpäsit? Reverence, siis taas extreme. 115. Toi oli hauskaa, mut kun tossa oli niinku choke pointti 40%, josta harvoin pääsi läpi ja se oli sit sen jälkeen niinku sydän hakkasi ja saakelin kovaa, mut mä läpäsin tän sentään. Ai. Me kattoo mun doge. Niin kun